Morjesta. Päivän vinkki johtajille, erityisesti sellaisille johtajille, jotka olette joko yrittäjä tai asiantuntija roolista, teidät nostetaan johtajaksi. Usein teillä on silloin aika kova substanssi siitä asiasta, mitä te lähdette johtamaan, ja silloin tiimiläistä helposti tulee kysyä teiltä apua erilaisiin tilanteisiin, ja siinä ensireaktio voi olla, ainakin itsellä oli, että sä lähdet ratkaisemaan sen ongelman ja kerrot sen oikean vastauksen. No ei siinä mitään, se on lyhyellä aikavälillä nopea ja helppo ratkaisu, mutta pitkällä aikavälillä se on se kaikista huonoin ratkaisu. Miksi? Ihmiset ei itse mieti sitä ongelmaa ja rupea ratkoa. Pidemmällä aikavälillä johtajan kannattaa kysyä kysymyksiä ja auttaa sitä työntekijää oppimaan se tekeminen sitä kautta. Hyviä kysymyksiä tämmöisessä esimerkiksi on, että millaisia vaihtoehtoja olet miettinyt tähän ratkaisuun, mikä voisi olla ensimmäinen askel tähän ratkaisuun, mitä sun kannattaisi lähteä hakemaan, tai mitä tietoa vaikka tarvit tähän päätöksentekoon. Tälleen saat ihmiset itse ajattelemaan sitä asiaa ja ratkoa niitä ongelmia. Ja sun ei aina tarvitse ratkoa kaikkia ongelmia niiden puolesta, vaan ihmiset oppii ratkoa näitä ongelmia. Kokeile. Joissain tilanteissa, kun on joku haaste tiimillä, niin voi olla ihan hyödyllistä antaa niiden myös vaan kokeilla se oma ratkaisunsa, minkä ne ehkä on sulle tullut kertoa, ja sä tiedät, että tämä ei välttämättä ole paras ratkaisu. Miksi sä antaisit silti sen kokeilla? 1. Se voi olla parempi ratkaisu kuin mihin sä olisit itse päätynyt, ja se voi toimia huomattavasti paremmin. Ja 2. Joskus voi olla ihan hyvä, että hallitusti vähän asiat menis myös pieleen. Totta kai ei ole tarkoituksena se, että tehdään niin isoja virheitä, että firman maineeseen tulee vaikutusta tai asiakkaille tapahtuu jotain ikävää tai henkilö kokee liian merkittävää epäonnistumista. Mutta pikkusen voi joskus asiat mennä pieleen, koska niistä opitaan sitten kun ne käydään, ja sillä johtajana on hyvä olla antamassa sitä tukea ja pitää huoli, että se asia tullaan käymään sitten jonkunnäköisessä retrospektiivissä läpi.